Plastex tekee käyttötavaroita. Muovihan on meidän päämateriaali, mutta paljon tehdään nykyään sitten jo muistakin materiaaleista. Ideana on se, että se designeri antaa sille tuotteelle oman tarinansa, oman filosofiansa ja Plastex Design on se alusta, joka mahdollistaa tällaisten tarinoiden luomisen. Eli me pyritään tekemään sellaisia tuotteita ihmisten jokapäiväiseen elämään, jotka tuo iloa, on käytettäviä ja helpottaa sitä jokapäiväistä elämää. Niin kuin esimerkiksi kastelukannu, tehty siitä semmoinen tuote, joka tuodaan esille ja pidetään näkyvillä, koska se on hyvin muotoiltu ja kaunis ja iloinen, eikä ainoastaan silloin oteta esille, kun sitä käytetään ja muuta aikaa pidetään jossain kaapissa. Tuotteissa on tärkeänä käytettävyys ja toisena tulee esteettisyys. Näiden kanssa mä aina tappelen. Esteettisyys on hyvin vahva. Monasti se idea lähtee sieltä. Joku visuaalinen idea ja sitten mä lähden tutkimaan, että saisinko mä tästä myös tehtyä jonkunlaisen käyttöesineen. Kyllä mä vähän ehkä taustaltani olen semmoinen, voisi sanoa vähän tämmöinen insinöörimuotoilija, että kyllä mä jotenkin innostun aina jostain rakenteista tai materiaalista ja sen kautta sitten ehkä viimeiseksi tulee sitten se esineen muoto. Että kun me eletään tämmöisessä niin sanotussa materiaalin maailmassa, niin jotenkin mä oon katsonut, että se voisi olla semmoinen uusi lähtökohta miettiä jollain lailla ympäristöystävällisesti esimerkiksi sitä materiaaleja ja lähteä sitä kautta työstämään niitä uusia esineitä. Tämähän lähtee, niin kuin tuolikin lähtee istujafunktiosta, niin tämä lähtee tavallaan kukan funktiosta. Et jos on hyvin laaja malja ja on pitkävartisia kukkia, niin ne harottaa eri suuntiin. Niin tämä kerää kaikki varret ja täällä saa sitten avata tätä kukkaa vaikka kuinka paljon. Ja mun perusvärithän oli musta, valkoinen ja kirkas. Ja tavallaan värittömiä, koska väri on kukassa itsessään. Kaikki tuotteet on valmistettu Suomessa ja suomalainen teollisuus, suomalainen laatutaso, niin sehän tietysti yhdistää kaikkia tuotteita. Ja mehän käytetään kierrätettävää polyeteeniä ja nämä on tietysti sellaisia, voisi sanoa jo itsestäänselvyyksiä sitten tämän laatutason osalta. Mutta sehän on itse asiassa kaikista ekologisin tapa, että kun tuote kestää isältä pojalle, niin silloinhan se on sellainen, että se ei ole tällaista kertakulutusta, että jos tuotteen ostaa ja se kestää vuoden tai 2, niin siitähän tulee valtava ympäristökuormitus. Ja kyllähän meillä ihan tässä omassa valmistuksessa niin ollaan tämmöisessä energiatehokkuussopimuksessa mukana ja pyritään kaikin tavoin tekemään mahdollisimman niukoilla resursseilla hyviä lopputuotteita ja jokaisen tuotteen paino pyritään esimerkiksi jo suunnitteluvaiheessa optimoimaan, että se on mahdollisimman kevyt, mahdollisimman pienen hiilijalanjäljen aikaansaamiseksi sitäkin kautta. Suunnittelijoita ja designereita yhdistää se, että heillä kaikilla on halu ja intohimo tehdä parempia uusia tuotteita ja ideoita. Ja kyllähän se on käyttötaidetta, käyttöesineitä. Kyllähän näiden kanssa joka päivä joutuu tekemisiin, ainakin vaateripustimen kanssa, jos ei ole koukkuja kotona. Ja onhan siellä sitten aina joku semmoinen hauska juju. Esimerkiksi kastelukannussakin, niin mä luulen, että ensimmäisenä pistää silmää, että se ei ole suora, vaan se on vähän vino. Se on jo matkalla kastelemaan. Kauniita esineitä jokapäiväisessä käyttöympäristössä, semmoista filosofiaa, mitä minä kannatan. Tämä designin määritelmä mun mielestä loistavalla tavalla toteutuu näiden designereiden tavassa toteuttaa ja ideoida ja suunnitella niitä tuotteita, että tehdään parempia tuotteita kuin mitä markkinoilla tällä hetkellä on. Ei ainoastaan niin, että ne on parempia ja ehkä toimivampia, vaan että niissä on sitten myös se oma luonteenomainen joku piirre, näkökulma, muoto tai muuta, että siinä on se oma leimaisuus sitten, joka nimenomaan on kyseiselle suunnittelijalle tyypillistä. Ja se, että nämä designerit, niin hehän tuo sitä omaa elämän filosofiaa ja iloa niihin tuotteisiin. Ja me pyritään antaa se mahdollisuus näille designereille. Ja kuluttajathan loppukädessä sitten käyttää ja nauttii näiden tuotteiden filosofiasta.
Tulevaisuudessa ollaan viemässä tätä ajatusta siihen suuntaan, että puhutaan virtuaalisesta tuotekehityksestä ja pyritään saamaan mahdollisimman suuri massa tuotteita kuluttajien arvioitavaksi jo ennen kuin sitä itse tuotetta aletaan valmistaa. Ja sieltä sitten kuluttaja saa valita ne parhaat tuotteet ja tällä me pystytään entistä paremmin sitä kuluttajaa palvelemaan.